Ja oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat. Minun nimeni on Markka. Ja tässä olisi siis tämmöinen pieni ilmoitus, asia, video. Elikkä minä menen, tai me mennään mun perheen kanssa viikoksi Kreikkaan lomalle. Jotenka valitettavasti sitten viikkoon ei tule videoita multa. että joo, siis tosiaan lähdetään, oliks toi nyt 19. päivä, lähdetään sinne Kreikkaan tosiaan ja ollaan siellä 7 päivää, että mikäs, paljon nyt on 19 plus 7, mä en osaa laskea, 26. päivä, kun me tullaan takaisin, vissiin joo, niin jos sanotaanko vaikka, että jos 27. päivä ei tule uusia videoita, niin voitte sitten olettaa, että olen ilmeisesti kuollut. Lentokone törmäsi maahan ja se oli sitten Markan tarinan loppu siinä, niin no toivotaan kuitenkin, että niin ei tule käymään. Jotenka 27. päivä voitte odottaa taas uusia videoita multa. Tosiaan tää The Last of Us on jo aika lailla lopussa, että siitä tulee vielä noin 3 videota vissiinkin tupeen ja sitä The Walking Deadin 400 Days lisäosastakaan osasta on tulossa vielä, olikohan 3 videota, joten ne ovat kohta tarinat loppu, joten mä oon jo kävin ostamassa jo uuden pelin, mistä voisin tehdä pelailun, ja se olisi tämä Fear 1, First Encounter, jotain Assassination Recon jotain, en muista, mulla ei ole nyt sitä koteloa tässä mun lähettyvillä, niin ei voi tarkistaa sitä koko nimeä, mutta joo, tosiaan Fear 1 on luvassa sitten pelailu. Saa nähdä, uskallanko pelailla ollenkaan vai jääkö tuonne kaappiin pölyttymään, kun kun pelailen sitä sitten niin kuset housussa, että uskaltaako enää jatkaa. Mutta tosiaan tää video, mikä tässä taustalla pyörii, niin tää on semmonen lentosimulaattoripeli kuin Birds of Steel. Monipelimuoto. Lennän tässä venäläisellä IL-2M:llä vissiinkin. Mutta joo, se loppui siihen. Toivottavasti piditte videosta ja tykätkää ja sierrataan. Kyllä tiedättekin, mitä teidän pitääkin tehdä. Mutta joo. Toisaalta ei tässä nyt tarvii mitään tykkäillä, kun tää oli vaan tämmönen ilmoitus. Mutta kuitenkin, nähkäämme luultavasti 27. päivä taas jälleen. Minun nimeni oli Markka ja se olisi sitten moro ja seuraavaa kertaa.